edelleen on Lauermaa pulassa, mutta on ollut useampaan otteeseen Lauermaa pallon kanssa vähän pulassa, kun Raifu on nostanut prässiä. Mäki tiputtaa hyvin Lehtoselle, mutta Lehtonen pampuu ohi pallosta ja se menee! Se menee! Lauermaan laukaus on hyvä ja se kimpoaa siitä maaliin ja rankkareita tulee sitten viime pelin PIK-maalipyssy Annetti Korin ampumaan tätä. Se on hyvä ja se uppoaa maaliin ja näin.